So I'm sitting here and on the rocks having me a goddamn beer with my friends here, Samsa. I am Ralph Ruiz. And you are watching Samsa's Week in a Few Minutes. Morjesta moi. Se olisi taas torstai ja viikkovideon aika ja nyt onkin vaihtunut maisema tämmöseen vähän lämpöisempään. Eli mä oon täällä Laide Inglesissä. Tänään on sekä keikka tuossa iskelmabaarissa, mutta ennen sitä niin katsotaan, mitä tässä on tullut puhuttua viimeinen viikko. Jahas, se olisi perjantai ja tulin tänne Onto Rocksiin vapaapäivää viettämään. Täällä on jo tämmöiset Halloween-koristeet ja täällä on myös tämmöisiä Halloween-hahmoja, jos katsotaan oikein tarkasti. Herranen aika! No niin, Usko tuleekin tänne sitten hoitoon, kun me lähdetään tuonne Kanarialle. Täällä onkin paljon kavereita Uskolla. No niin, sunnuntai ja musa visa ja mitäs toi vikaerä hoitaa tälle ihan livenä mies ja kitara. Tajuuks nää mitään? Viisi kun on kyseessä, niin 5A alkuperäis esittäjä ja 5B kappaleen nimi ja sitten tulee se C-kysymys vielä sieltä sitten, niin katsotaan, tämä menisi tänään tälleen. No niin, tällä lentoasemalla matkalla kohti Kanariaa ja tässä myös tuore Miss Suomi on lähdössä just kisailemaan johonkin päin maailmaa. Kippis. No niin, tästä noustaan koneeseen ja meillä on matka seuraakin. Nonnis, sitä oltais vähän niinku kohteessa, eli Laide Ingles ja tästä se loma alkaa. Ai ai. Jaa niin, miltä se espanjalainen olut oikein maistukaan? Maistuu. Mikäs päivä tänään on? Keskiviikko. Tultiin tänne vissi Anfi nimeltään tämmönen beachi. Tässä oli bussimatka muutama minuutti tuolta Inglesistä ja parit serveessat ja ehkä vähän kohta uimaa. Katsotaan, toivottavasti ei hukuta. Jaahas, merimies on merimies. Vuokrit ja tämmöset paatit. Onko tosta pääsee pulahtaa vettä ja olla! Onhan täällä neitokaisiakin. Herranen aika. No juu, sellaista kaikkea. No mitäs nyt sitten? Niin kuin mainitsin, tänään olisi ensimmäinen keikka täällä Kanarialla, täällä iskelmabaarissa. Lauantaina olisi pappatunturi Puerto Rico ja sitten suuntaan taas täällä iskelmässä uudemman kerran. Ja ensi tiistaina sitten pidän vielä live musavisan tässä iskelmässä. Eli jos olet Kanarialla, niin tuuhan mestoille. Mutta ei mitään. Viikon päästä sitten lisää Kanaria-kuulumisia. Se on morjesta.